Jussi Parviainen, tervetuloa. Loistavaa, tervetuloa. Olen antanut itselleni kertoa, että teet tässä juuri elokuvaa, joka käsittelee, että ainakin sivuaa siis Sten Christensenia, niin kuinka paljon tähän aihevalintaan vaikutti se, että itse asut tapahtumapaikan vieressä? Se vaikutti jo paljon tietysti, koska olin vähällä, että pääsin mukaan siihen, mutta olin lähdössä lenkille just silloin yöllä ja katsoin sitten väkivalta-elokuvaa, joka piti lapsia hereillä. Ja sitten mä luulin, että joku laski roskalavan siellä, kun laukaukset oli. Ja sitten lapsi sanoi, että älä lähde enää. Ja mä ajattelin, että miten jännä se olisi tapahtunut. Eniten siihen vaikutti se, että kun mä oon tehnyt väkivallasta niin paljon juttuja, niin se, että kohdata se oikea väkivalta. Mä hain sitten heitisesti aamulla, kun heräsin siihen tilanteeseen, niin hain sitten oman kameran ja ryhmän kuvasin sitä niin kuin järjettömän hirveää materiaalia. Mutta että kohdata se väkivalta niin kokonaisena. Mä kehitän aina sitä niin kuin lukunottamatta muutamia tapahtumia elämässäni, niin olen käsitellyt sitä kuitenkin niin kuin draamana. Ja sitten kun sä menet siihen paikalle, että siinä on aariverta, paloauto ruuskuttaa ja se leviää ja sitten siellä on oikeasti kuolleita poliiseja ja murhaajia on jossakin. Se tunnelma on ihan konsanaan toisenlainen kuin esimerkiksi ryhmäteatterissa aikoinaan, kun vähän uhiteltiin. Aika lailla samanlainen kuin Jumalan teatterissa toisaalta. Niin joo, siellä saattoi, mutta se ehkä siinäkin vaan, jos siinä vähän aamukakkaa on säästetty. Junassa tullessa. Hurjaahan sekin on. On se aika hurjaa puuhaa, mutta siinä ehkä kuitenkin sit, jos siinä makaa poliisia kuolleena, niin se tunnelma on toinen. Olisiko heti sillä hetkellä, että sinun on pakko tehdä tästä aiheesta elokuva, tai ainakin jotain? Niin se satuttikin, se oli niin iso se asia, että kun mä oon luullut väkivallasta tietäväni, käsitellyt sitä, että mitä siinä tapahtuu, kun ihminen tekee sitä. Ja sitten on nyt asettua siihen väliin, että kuinka se Sten koettaisi paeta siitä tilanteesta, että hänen ei tarvitsisi tehdä sitä. Koska mun mielestä hän toimi niin, että hän koetti kostaa muille sitä, mitä hänelle on tehty. Että kuinka te voitte tulla pidättämään minua siitä, mitä minulle on tehty. Ja sitten siinä on vastassa viattomia sattumalta paikalle tulleita poliisia, jotka ei edes partio etsi häntä, vaan sellainen pari, joka sitten joutuu siinä näin, että ehkä ne, jotka olisivat olleet etsimässä häntä enemmän, olisi sitten toiminut toisin. Mutta se tilanne joka tapauksessa sellainen, musta kun rikollisia syntyy tietysti enemmän vankiloissa kuin rikospaikoilla. Ja sitten, että mitä se rikollisuus on sitten toinen juttu, mutta se, että kuka tahansa ihminen voi kohdata sen tilanteen, jonka jälkeen kaikki elämä jakautuu, että on ehdottomasti mennyttä. Ja sitten, mitä sitten tulevaisuudessa voi olla, ihan vähän jotain. Ihmisten tekee näitä omaisuusrikoksia ja ties mitä, jossa sitten kaikki muuttuu. Mä oon koettanut sitä pointtia, sitä hetkeä avata tuossa. Palataan tähän Leppaan vielä vähän myöhemmin, nimittäin pitkästä aikaa nyt taas suomalaisesta teatterista on puhuttu ja kirjoitettu lehtien palstoilla, ja yllättävintä ei ehkä ole se, että joko Turkan ansiosta, niin mikä tässä on totuus, että tässä KOM-tapauksessa, että onko Turkka natsikenraali vai KOMin näyttelijät vellihousuja, että miten päin tämä on nähtävä? Mä en tunne sitä tapausta yhtään, että mä Turkkaa tunnen työasioista, ettenhän mä mitenkään voi sanoa tietäväni hänestä tai tuntevani häntä. Enkä noita KOM-teatterin näyttelijöitäkään, mutta tapauksena, jos katsoo sitä, niin voisi olla jotain silleen, että miten se sanoisi kauniisti sanomatta sitä just niin, että onhan ne komilaiset nyt aika paljon itseänsä täynnä mun mielestä ehdottomasti. Ja että Turkan piti siinä kohdata se, että hän on aika kova vaatimaan. Niin se synnytti sen kriisin. Näin ulkoapäin katsoen. En tahtoisi tulla tässä kummankaan puolelta asiaa erityisesti niin kuin tuominneeksi. Mutta luulisin, että siinä Turkan pyrkimyksessä, toivoisin kaikella tavalla siinä Turkan pyrkimyksessä, mitä hän on tehnyt, niin minä itse ajattelen kyllä samalla teatterin tekemisestä, vaikka ei tahdo nyt meitä niin kuin tässä niin kuin kimpata. Mutta että kyllähän tehdäkseen jotakin uutta, niin ylitettävä ne, mitä tässä tähän asti on tehtävä. Ja oikeasti, koska teatteri on laiskistunut niin kuin viihteen alapuolelle, jossa kuka tahansa voi esiintyä niin kuin suurena tähtenä. Oli ihme silloin, kun Hanta Krause nousi, joka teki pitkän tähtäimen suunnitelmaa, että hänestä tulee merkittävä ihminen. Ja nyt itse kaikki on merkittäviä ihmisiä. Joksikin tuleminen on iso ammatti, jota harjoittavia ihmisiä on paljon täällä Suomessa. Ja näyttelijät eivät millään tavalla niin kuin tavallaan poikkea. Nekin ovat niin kuin joksikin tulemassa harjoittamassa tätä ammattia.
näyttelijän ammattinimikkeen allahan on tehty maailmassa ties mitä, mutta tämän lisäksi vielä, niin olisi odottanut, mä olen itse ajatellut silleen ehkä lapsellisesti, että teatteri on niin kuin yhteiskunnan, se on Arthur Millerin ajatus, yhteiskunnan omatunto. Ja ehkä sitä voisi vielä herätellä, että toinen puhuu livenä toisten edessä siitä, mistä on kysymys, niin sillä on tietynlainen funktio, joka on isompi ja erilaisempi kuin elokuvan tai minkä tahansa, että konsertti on eri kuin levy ja niin edelleen. Ja tuossa on jotakin sanomista. Ja nyt jos se funktio näin niin kuin pyssätään ja ollaan nyt niin mukavia katsojille, ettei vaan vituta niin paljon se teatterit ja enemmän katsomaan kotiin televisiota. Että sen täytyy tavallaan olla yhtä pehmeää kuin ne ohjelmat, joiden sisälle pystyy myymään mainoksia. Niin ehkä tuossa kapinassa, niin ehkä jotakin tällaista siinä sit niin kuin isompana asiana oli läsnä. Mennään myös hieman tarkemmin tähän joksikin tulemiseen, nimittäin luen juuri Kaisa Korhosen muistelmia Uhma Vimma Kaipaus, jossa kerrotaan, että olit teatterikorkeassa oman vuosikurssi eräänlainen outsider ja tällainen muiden vieroksuma henkilö. Esimerkiksi luit joitakin runoja jonkin tehtävän yhteydessä, niin koko luokka mielenosoituksellisesti katsoi ulos ikkunasta, että tällaista ei voida hyväksyä. Niin johtuiko se siitä, että olit tästä taistolaisporukasta ainoa lestadiolainen? Jehovan todistaja. Jehovan todistaja. Jehovan todistaja, joo. Mutta mä olin varmaan vain erilainen nuori. Mä en oikein tiennyt, mä olin nähnyt yhden teatteriesityksen ennen kuin tulin teatterikouluun, ja se oli Oulussa Kalevalla. Ehkä pääsit sinne. Hyvä, todennäköisesti jo. Sitten kun mä olin urheilusta ennen, niin mulla oli suorituskeskeinen suhde elämään, ja sitten mä koitin opiskella ohjaamista, mä tungin assistentiksi ohjaajan työ, ja sitten koitin olin dramaturgi, opiskelin sitä, ja sitten näyttelin kaikissa produktioissa, niin mulla oli semmoinen iso joksikin tulemisen tarve kyllä, mutta mä tein sen eteen tietysti, harjoittelin jotakin lajia, joka oli tämä teatteri silloin nimeltään. Olin varmasti sieltä, ne jotkut, Arto Melleri ja Heikki Vuento Humalassa kutsui mua demokraatti Jussiksi, koska mä änkesin kaikkien niin kun, siis heidän mielestään uin. Ja Melleri vielä vahtosi, että vittu kun sä koitat suorittaa. Mä muistan sen, koska mä ajattelin, että käydään nämä oppitunnit ja nämä lisäksi ja tämä lisäksi vielä. Ja sitten siinä oli, jos mä toin niin kuin lisäksi vielä siihen, kirjoitin vielä runoja, niin saattoi olla, että muita. Mutta en mä muista, että se ihan tommoista olisi, että Aaki oli mun kurssikaveri ja oli muulla tavalla sitten. Toisaalta Kaisa Korhonenkaan ei muista ollensa kommunisti, että sinänsä tämä kirjan viesti on. Kaisalla on varmaan aika positiivinen, mä en lukenut tuota, mutta suhde aika positiivinen, oli hänen assistenttina ja semmoista oli niin kuin, että se. Mutta kyllä mä tietysti olin, en mä tiennyt laisinkaan, mitä tällaista käyttäydytään, en ollut nähnyt ennen raitiovaunujakaan. Mutta mennään sitten yksityisasioihisi tiukasti, niin elokuvassasi yksin teoin puidaan siis, tai puitiin edellisen avioliittosi päättymistä, ja uudessa leffassa, näin olen ymmärtänyt, niin sivutaan jollain tavalla tätä lyöntiepisodia, joka tapahtui viime syksynä. Lyöt tässä leffassa jotain uutistoimittajaa turpiin, toivottavasti et kuinkaan talk show juontaja, niin onko tässä nyt kysymys siitä, että tämä taiteesi auttaa sinua tavallaan ymmärtämään omaa elämääsi paremmin, vai yritätkö tässä selittää muille joitakin asioita? Mä yritän elää niissä fiktioissa niin kuin parempaa ja mielekkäämpää elämää. Siksi mä oon itse tehnyt. Mä aloin kirjoittaa itsestäni näytelmiä, kun elämä ei muuten luonnistunut. Se on itse asiassa se asia. Että tässä mä lyön, Simo Rantalainen näyttelee sitä, mä ajattelin, että se on hyvin tehty Simolle, että sitä lyödään talk show isäntänä turpaan. Että hänkin voi olla se uhri, kun häntä on niin paljon niistä huiskimisista. Se on ainoa tilanne, kun häntä pääsee lyömään. Niin, ja sitten joo. Ja elävänä pois vielä. Niin joo, että joku se. Ja siinä oli tällainen, siinä ei ollut avioliitto, vaan avoliitto. Mä sitä yksintöelokuvassa mä koitin kuvata silleen niin kuin frustroituneen, tärviölle järkyttyneen, yksi jääneen ihmisen sitä, kun mies ottaa sen niin vakavasti. Sen ideahan oli se, että itsensä vakavasti ottava ihminen on aina sentimentaalinen ja vaikuttaa hölmöltä. Ja sitten siinä niin kuin miten tahansa typerästi käyttäytyneenä kuitenkin itkee sitten älä lähde sikiöasennossa eteisen matolla. Ja näitä näin, että se niin kuin, ja koitin, miten naurettavaksi se menee. Sitten kuvasin myös semmoista niin kuin lastensa kanssa yksin tai näin tähän lohduttomuuteen jäävän isän niin kuin sitä, ja sitten kateutta, että mitä se on, kun siellä syntyy muita kuvioita, vaikka siihen asti ei osannut arvostaa toista. Tässä nyt ei mitään muut kuin tämmöinen näin, että sitä Simoa lyödään vain sen Simon vuoksi. Mutta siinä kuvataan niitä asioita, kun mä nuorena miehenä annoin retvakkaasti lausuntoja, ja mun teki mieli lyödä monta kertaa siinä. Sitten jos kysyttiin, houkuteltiin johonkin ja sitten mä pöljyyttäni menin sinne. Koska mä ajattelin, että mun täytyy markkinoida itseäni, joka oli rakentamani tuote. Ja kuvittelin, että mä oon tehnyt jonkun Juska Paarman. Ja olin hybiksessä siitä ja ajoin autolla ja mulla oli rahaa taskuissa. Ja
ja sitten tuntui leveältä. Kaikki tuntui silloin, niin sitä aikaa mä tuossa kuvaan ja siinä ajan tapahtuu tämä asia. Mä olin siis lapsellinen ja ylimielinen. Tämä ilmiö on Suomessa useimmiten käynyt iskelmälaulajille, että se on sinänsä eri. Siinä oli sellaista kyllä, olen sitä ajatellut just semmosena, että enemmän se oli Erkki Junkkarinen kuin Juska Paahma tai joku. Mutta mennään sitten ruumiinkulttuurin pari, joka on sille tärkeä asia. Ja nykyään myös minulle saan itse tällä hetkellä juuri kehtaisin tunnustaa 8 leukaa. Ja katsomassa on hyvä ystäväni graafikko Ville Karpponen, joka saa tällä hetkellä 14 leukaa. Ja itse ymmärtääkseni saat lähemmäs 30 vai? Mä vedin just salilla 80 kilon pakalaan. Mä itse 76, mä vedin sillä 30. Tämä jalkaliike puuttuu siitä, että mä nyt pystyisin varmaan vetämään. Nyt vois haastaa oikeasti urheilijoita. Mä varmaan vetäisin 35 leukaa. Herra Jumala, se on aplodiarvoinen määrä.